Petoketon verran juttuja täällä. Veijen tulee tänne nyt mulle pariksi päivää ja sulle pariksi päivää ja Tuulalle pariksi päivää. Ja... Ei kai. Juu. Kesäkuun alussa. Ei se minun luo voi tulla. Minun luo ja minun luo ja Marian luo. Se on jo suunnitellut, että keiden kaikkien luo. Se voi olla, että se on pari päivää aina jokaisen luoneen. Siitä tulee röödä. Röödä. Meillä on täällä tällainen pihajuttu. Jaha. Joo. Läkitetään ja sit viedään hissun kissun tonne Putsvek. Minne se on? Putsvek. Tuonne. Ei, roskiksille. Ihan hiljaa vaan. Eikö toi kuulu siihen ekolinjaan? Näin on. Joo. Missä täällä on biojätteet? Siellä on kyllä se ruskea. Kattokaa. Paskaa on. Tässä olisi Jormalle Joo. kastemato. Sinne niin. Anna sille. Sitten tulee matoja.